Ja sieltä napahti. Napsahti, napsahti. Nyt kyllä apinoita koijata. Ja pääseekö? Eikä voi tulla. Pääsit meidän hoitaminen nyt spawnas. Ari Bowso. Jatketaan matkaa. Painukaapa vittuun te lutkat. Mulla on nimittäin sellainen kusipään tutka. Sun kohdassa jatka kato hälytapunasta. Onneks kohta tulee aika teitä rankasta. Siis poliisi rullaan tos parkkipaikalla. Hiljaksi kyttäälle rekisteri kilpi. Ja sit niit kivisi linnoin vankiloin. Viettää yksin näitä iltoin.